Eli seuraavaksi lavalle nousee Stani Kulechov. Menikö sinne päinkään? Joo, mä oon huomannut kysästä sulta. Ja Stani on AV:n ja ETH-Lendin perustaja ja toimitusjohtaja. Ja olet kokenut yrittäjä, jolla on laaja kokemus fintech-alalta sekä lohkoketjuteknologiaan perustuvien ratkaisuiden kehittämisessä. Ja sinä tulet, Stani, kertomaan meille hajautetusta taloudesta, eli kohti välikädetöntä finanssimaailmaa. Ole hyvä. Kiitos. Joo, kiitos esittelystä ja kiitos Anitalle ja Nikolle tapahtuman järjestäjille ja kaikille, jotka on osallistunut tähän. Kokenut yrittäjä varmasti jollain tasolla, mutta tiedän, että varmaan löytyy paljon kokeneempia kavereita tästä salista. Mutta lyhyesti ja ytimekkäästi AV on teknologia-startup, joka keskittyy lohkoketjuteknologiaan ja jollain tavalla myöskin fintechiin, mikä on tämmöinen, niin kuin, silleen voisi sanoa, että long-term vision. Ja jonkun verran meillä on kokemusta lohkoketjuteknologiasta, muun muassa smart contract, eli näiden älykkäiden sopimusten kehittämisestä. Yksi meidän tämmöinen päätuote on ollut vuodesta 2017 ja Ethereum-verkossa tämmöinen kuin Eatland. Eli kyseessä on tämmöinen vertaisverkko tai vertaislainapalvelu, joka toimii älykkäiden sopimuksen ohella. Ja muun muassa tällä hetkellä pääkonttori on Sveitsissä, mutta yritys on hyvin niin kuin suomalainen, jos miettii työntekijöitä ja kulttuuria. Ja tänään mä halusin puhua vähän sen tuosta hajautetusta taloudesta ja vähän miettiä, että voisiko hajautettu talous jollain tavalla muuttaa finanssimaailmaa. Toi termi hajautettu talous on pikkasen outo. Mä en tiedä, mikä olisi oikea käännös. Ja englanninkielessä puhutaan tämmöisestä kuin decentralized finance ja lyhenteessä DeFi tai DeFi. Tämä on nyt viime aikoina ollut todella niin kuin kuuma aihe. Etenkin Ethereumissa, Twitterissä ja EOS-lohkoketjussa. Ja nyt sitä mietitään, me ollaan nyt tätä DeFi:ta tai hajautettua taloutta kehitelty viimeiset 3 vuotta. Ja vähän nyt ollaan siinä vaiheessa, että nyt se alkaa pikkasen ottaa vauhtia päälle, mutta siinä on omat haasteensa. Ja tänään oikeastaan puhutaan vähän niistä ja käydään pieni esittely ja katsaus, että mitä on hajautettu talous ja missä muodossa se esiintyy. No, tietenkin tämä ihan kysymys on, että mitä on DeFi ja mitkä on ne ominaispiirteet, jotka tekee siitä niin kuin hajautettua taloutta, että millaiset ominaispiirteet tämmöisessä toimintamallissa sitten on. Ja mä oon nyt listannut tähän tiettyjä piirteitä. Siis nämä ei ole sitten mitenkään niin kuin mistään tavalla, mä en tiedä, onko mitään sellaista kirjaa tai opasta, minkä voisi lukea, niin ymmärtäisi, että mitkä ne oikeasti ne piirteet on. Mutta nämä on tämmöisiä juttuja, mitä mä oon itse poiminut mun oman kokemuksen kautta viimeisen 3 vuoden aikana ja pyrkinyt miettimään, miten mä määrittelin sen niin kuin hajautetun talouden ja tämän niin kuin DeFi-applikaatiot. Ja osa nämä on vähän semmoisia pikkasen niin kuin ristiriidassa myös siihen, mitä tapahtuu tavallaan tosielämässä tai mitä tapahtuu regulaatiossa. Ja nämä on, osa näistä tavallaan piirteistä ja ajatuksista on ehkä vähän ideologisempia ja ei välttämättä sovi hyvin tuohon nykyiseen regulaatioon, tai on vielä kyseenalaista, että miten ne sopii riippuen palvelusta ja näistä eri piirteistä. Et pikkasen joutuu vähän niin kuin se ottaa huomioon näissä. Mutta lähtökohtaisesti ihan ykkösasiana on se, että on tämmöinen tasapuolinen pääsy rahoitukseen. Eli puhutaan yleensä niin kuin DeFi-maailmasta, että on tämmöinen sensuuriin kestävä
rahoituspalvelu, eli periaatteessa niin kuin kuka tahansa voisi osallistua, joka osaa tai pystyy jollain tavalla käydä transaktioita älykkäiden sopimusten kanssa. Ja se perustuu siihen, että kun meillä on älykkäät sopimukset näiden transaktioiden takana, niin periaatteessa kun ne on laitettu sinne lohkoketjuun, ne pyörii siellä, niin ei pitäisi pystyä pysäyttämään näitä älykkäitä sopimuksia. Ja sitten tietenkin tämä ehkä kaikista tärkein on tässä niinku tässä skenessä ehkä tämä omien varojen hallinta. Eli englanninkielellä puhutaan tämmöisestä niin kuin non-custodial metodista, eli tavallisissa rahoituspalveluissa, tämmöisissä keskityisissä rahoituspalveluissa, niin me annamme pääsyn varoihimme, eli me yleensä luotetaan johonkin keskitettyyn palveluntarjoajaan, joka voi olla pankki, varainhoitaja, jne. Ja se, mikä tässä niin kuin DeFissa on erityisen niin kuin mielenkiintoista, on se, että sä käyt näiden smart contractien kanssa, tai sä kanssa käyt sillä tavalla, että sulla on aina kuitenkin hallinta niihin sun varoihin, ja sä tiedät periaatteessa, että mitä se älykäs sopimus voi tehdä, ja mihin se ei kykene, koska niitä toimintatapoja ei voi muuttaa, mitä sinne on koodattu. Toinen kysymys on sitten se, että kuinka hyvin sä ymmärrät koodia, ja kuinka hyvin sä ymmärrät, että mitä se koodi tekee, ja miten sitä voisi tulkita niin kuin semmoiseen muotoon, että normaali ihminen ymmärtäisi sen, jolla ei ole ohjelmointitaustaa. Mutta lähtökohtana on tämä omien varojen hallinta. Ja tietenkin sitten on tämä henkilötietojen hallinta. Ehkä ideologisesta näkökulmasta moni DeFissa näkee sen, että he haluavat semmoisia palveluita, missä heidän ei tarvitse luovuttaa tietoja. Ja osa tähän liittyy myöskin ihan semmoinenkin kuin vaikka sähköpostiosoitteen antaminen palvelun tarjoajalle. Eli periaatteessa se, että sulla on public key ja sitten sulla on vielä private key, millä sä voit signaa, eli allekirjoittaa näitä transaktioita, sen pitäisi olla riittävää, että sä pystyt tehdä transaktioita DeFi-ympäristössä. Ja tietenkin se on, mä itse näen sen vähän haastavana, että tietenkin jos sulla on pelkkä tämmöinen systeemi, niin se on todella vaikea tavallaan sitten millään muulla tavalla kommunikoida sen käyttäjän kanssa. Sitten on tämmöinen kuin läpinäkyvyys, eli transparency, ja tämä on niin kuin mun ehdoton suosikki, minkä takia mä oon tässä niin kuin koko lohkoketjukuviossa mukana, ja minkä takia mä oon tehnyt tätä nämä viimeiset vuodet. Eli se, mitä lohkoketjuteknologia tarjoaa, etenkin niin kuin julkiset lohkoketjut, on se, että sä näet kaikki transaktiot. Eli kaikki data on julkista, ja ei pelkästään julkista tietylle ihmisryhmälle, vaan kuka tahansa voi mennä ja tutkia erilaisia transaktioita, niin kuin esimerkiksi Timo piti tuossa esittelyn Bitcoin-transaktioista, niin muistakin lohkoketjusta, jotka on julkisia, niin niistä näkyy kaikki tiedot. Ja tämä on erityisen tärkeää, koska meidän ei sitten tarvitse luottaa palveluntarjoajiin tai kolmansiin osapuoliin, että mikä on esimerkiksi lainan korko mikä on tietyn vaikka kryptografisen tokenin tai valuutan volyymi, trade-offs-volyymi esimerkiksi. Joten se on niin kuin yksi tämmöisistä tärkeistä asioista. Ja sitten tämmöinen vastapuoliriskin vähentäminen, eli tietenkin kun on älykkäät sopimukset kyseessä, ja kun me tiedetään, millaista koodia niissä älykkäissä sopimuksissa on, eli millaisiin transaktioihin kyseinen toi älykäs sopimus pystyy toteuttamaan, niin me tiedetään, että esimerkiksi jos minä olen tehnyt älykkään sopimuksen ja laittanut sen lohkoketjuun ja muut näkee, mitä se koodi on. Ja tietenkin pitää olla ohjelmoija tässä vaiheessa, että ymmärtää sitä koodia. Mutta minä en pysty esimerkiksi laittamaan mitään muuta ylimääräistä uutta koodia sinne. Et jos
meillä on yksinkertainen transaktio, että kun älykäs sopimus saa Ethereum-kryptovaluuttaa, niin se lähettää sen Nikon Ethereum-osoitteeseen. Niin mä en enää pysty muuttaa tätä koodia. Ja se taas mahdollistaa sen, että meillä on tämmöinen trustless-teknologia, eli meidän ei tarvitse luottaa vastapuoleen, joka taas on tämän kulmakivi, kun puhutaan tämmöisistä niin kuin välikäsistä tai luotetuista entiteeteistä, kuten pankeista sun muista. Eli periaatteessa meidän ei tarvitse luottaa kehenkään, antaa varoja kenenkään hallintaan, vaan me eletään tämmöisessä niin kuin, ympäristössä, jossa ei tarvita luottamusta. Ja sitten tämä viimeinen on mielenkiintoinen, kustannusten vähentäminen. No, kaikkihan tietää, että kun lähetetään bitcoinia kaverille tai sitten vaihdetaan Ethereumia johonkin toiseen tokeniin, niin yleensä siitä maksetaan jonkinlaista blockchain-fiitä, eli näitä kuluja. Ja tietenkin niin kuin isossa kaavassa, jos me mietitään, niin voidaan kuvitella, että jos kaikki nämä transaktiot toimisi älykkäiden sopimusten avulla, niin voitaisiin jopa uskoa, että paperityön määrä on aika minimi, ja kun ei tarvita välikäsiä, niin luulisi, että ne kustannukset vähenisi. Tietenkin se, miten se istuu niin kuin tähän niin kuin traditionaaliseen maailmaan, ajatusmaailmaan ja siihen, niin kuin, miten liike-elämä toimii ja mikä on regulaatio, niin se on tietenkin toinen asia. Mutta se on niin kuin se yksi tämmöinen ideologinen lähtökohta ja se niin kuin arvon hyöty siinä tässä niin kuin hajautetussa taloudessa. Ja tässä on pientä esimerkkiä, että mitä se hajautettu talous on tänään, että erilaisia toimijoita. Silloin kun me aloitettiin AV:lla, me oltiin silloin vielä pelkästään nimellä Edlend, niin mä veikkaan, että näistä kaikista, mitä tässä nyt on, niin ehkä 5-2% oli olemassa suurin piirtein näistä kaikista toimijoista. Ehkä suurin tällä hetkellä kokonaisuus on tämmöiset erilaiset lainamuotoiset palvelut, mitä Edlendkin tekee. Sitten tietenkin on tämmöiset niin kuin stablecoin-projektit, tämä stablecoin, eli tämmöinen niin kuin, vakaa raha kryptomaailmassa, niin se on ollut aika kunnianhimoinen hanke monta vuotta jo, ja nyt se on edennyt siihen saakka, että ollaan yritetty saavuttaa tämmöistä niin kuin hajautettua stablecoinia, ja meillä on yksi esimerkki, joka on tämä MakerDAO ja heidän DAI stablecoin, joka on päässyt siihen tulokseen. Mutta kaikki nämä palvelut on lähtenyt ihan perusasioista tai perusyksinkertaisista palveluista, ja nämä on tämmöiset DEXit, eli Decentralized Exchanges, eli ihan perus kryptovaihtopörssejä luonnollisesti, koska kryptopörsseillä on ollut kaikennäköisiä hakkerointia ja epävarmuustekijöitä, niin on lähdetty siihen suuntaan, että on yritetty löytää korvaavia tekijöitä tai korvaavia hajautettuja muotoja tämmöisille kryptopörsseille. Ja kryptopörsseille lisäksi on tullut nämä lainapalvelut ja sitten on tullut tämmöiset niin kuin ennustemarkkinat, niin kuin prediction markets ja augur ja gnosis on yksi esimerkki. Ja sitten johdannaistuotteet on sitten rakentunut näiden päälle. Eli tämä koko kuvio tässä niin on aika pitkälti Ethereum-lohkoketjun tai mitä nyt siinä ekosysteemissä on, että se on ehkä se paras tieto, mitä meillä on, ja tietenkin kun me itse rakennetaan Ethereumin päälle, niin me yritetään shillaa sitä mahdollisimman paljon. Mutta tämä näyttää siltä, että tämä kasvaa koko ajan. Et joka kuukausi on uusia toimijoita, uusia johdannaistuotteita, ja toimijat on ympäri maailmaa oikeastaan. Ja osa toimijoista on perustanut toimintansa tämmöiseen niin kuin DAO-muotoon, eli tämmöiseen hajautettuun organisaatioon myöskin. Ja tässä nyt tämä periaatteessa niin kuin lainamarkkinaosuus, missä mekin toimitaan. Meillä on siellä usein meidän lainamarkkinassa niin tämä
menestystä mitataan tämmöisenä niin kuin total value locked. Eli suuri osa lainapalveluista hajotetussa muodossa, koska meillä ei ole luottamusta, eli me ei luoteta siihen toiseen osapuoleen, tai me ei haluta olla semmoisessa tilanteessa, missä me tarvitaan luottamusta, niin on tämmöisiä niin kuin vakuudellisia lainoja. Eli asetetaan joku tietty kryptovaluutta vakuudeksi, että saadaan stablecoinia, ja sitten käytetään sitä stablecoinia esimerkiksi todellisessa elämässä. Mä veikkaan, että jossain vaiheessa tilanne muuttuu, mutta tämä on se niin kuin lähtökohta tässä niin kuin lainapuolessa. Ja tällä hetkellä arvosta noin vähän yli 1 biljoonaa on lukittu tämmöisiin lainapalveluihin. Ja suuri osa on tähän Makeriin, eli se vaihtelee noissa suurin piirtein 0,5 biljoonassa. Ja Maker on mielenkiintoinen ja tämä EOSREX, että minkä takia ne vie niin paljon volyymiä tai lukitsee näitä varoja, on sen takia, koska heidän tarkoituksena ei ole tuottaa lainapalveluita, vaan stablecoineja. Ja sitten on tietenkin nämä oikeat lainapalvelun tarjoajat, tai no ihan kaikki, mutta esimerkiksi Dharma on yksi näistä San Franciscosta, ja sitten on tietenkin Etlend. Me ollaan nyt aika pieni toimija, koska meillä on tämmöinen vertaislainamuotoinen palvelu, että ei ole isoja likviidipuuleja, mutta siellä on kuitenkin 12. Ja sitten on taas tämä vaihtopörssipuoli, eli jos me katsotaan näitä lukuja, niin Uniswap, joka on vähän aikaa sitten laitettu päälle oikeastaan, tämä oli tämmöinen niin kuin ehdotus Ethereumin perustajalta Vitalikilta, että olisi mielenkiintoinen tehdä tämmöinen kryptopörssi, missä on tämmöisiä likviidialtaita, mihin ihmiset voi vain jättää likviidin ja sitten ne vaihtaa keskenään arvoja. Niin jos me katsotaan näitä lukuja, niin ei ne kovin isoja ole, jos me mietitään isoja toimijoita tai isoja keskitettyjä pörssejä. Ja tähän on omat haasteensa, että miksi me ollaan tässä tilanteessa vielä, että hajautettu talous on todella uutta. Kuitenkin viimeiset 2 vuotta on vasta tullut kehitystä ja viimeisen vuoden aikana tulee enemmän intoa käyttäjiltä käyttää. Mutta loppujen lopuksi kyse on kuitenkin, että minkä käyttäjä valitsee, hajautetun talouden vai sitten keskitetyn palvelun. Ja tietenkin sitten tässä on muutamia esimerkkejä näistä, mitä me nyt katsottiin läpi. Eli ihan supersimppeli on tämä Kyber Network. Eli tässä on käytetty hajautettu teknologiaa, missä voidaan vaihtaa Ethereumia tokeneiksi sillä tavalla, että sun ei tarvitse valvoa sun kauppoja, että sä voit jättää sinne sun tokenit tai sun Etherit tietyllä hinnalla tai tietyllä hinnan erolla, ja sitten ne käy siellä kauppaa. Ja tähän voi liittää algoritmeja sun muita jippoja. Ja suht melkein suuri osa näistä kaikista hajautetun talouden liiketoimintamalleista on ollut näitä likviidipörssejä tai kryptopörssejä. Ja ehkä isoin projekti, minkä mä just mainitsin, on tämä MakerDAO. Ja tämä on ehkä nähty semmoisena hajautetun talouden niin kuin esimerkkimallina, että tavallaan hajautettu talous voi saada paljon käyttäjiä ja stablecoin, kun tässä tarvitaan tämmöistä stablecoinia, niin monet näistä palveluista on riippuvaisia tästä MakerDAOn stablecoinista, koska on paljon huomattavasti helpompaa käydä arvonvaihtoa, jos sulla on joku stabiili arvo, johon sä vaihdat ja tuut. Eli sä pääset sun exposureista pois ja takaisin. Ja sitten on tietenkin tämä meidän Etlendi, eli me ollaan ihan päivästä yksi päätetty tehdä teknologia hajotetussa muodossa, koska alun perin kyseessä oli tämmöinen niin kuin tutkimusprojekti ja vähän enemmänkin kokeiluluontoinen juttu, eikä sitten niin kuin eskaloitu startupiksi ja sitten päätettiin niin kuin lähteä tähän hajotettuun teknologiaan enemmän mukaan. Ja jos te haluatte nähdä oikeastaan tyhjentävää listaa, niin täällä on GitHubista, että mä en tiedä kuinka paljon täällä on devaajia, mutta et ihan sama, mitä tietoa sä haluat löytää netistä niin liittyen teknologiaan, niin sä kirjoitat aina awesome, ja sitten sä kirjoitat sen asian, mitä sä etit. Eli sä laitat tuohon niin kuin awesome decentralized finance Googleen, niin sä löydät tämän GitHub-luettelon. Ja ehkä niin kuin nyt voisi miettiä vähän, niin kuin, minkä takia, tai mikä se isoin ongelma meillä on hajautetussa taloudessa, ja se on
erityisesti tämä niin kuin omaksuminen, eli minkä takia, koska meillä on erilaisia hyötyjä, eli meillä on palveluita, missä sun ei tarvitse antaa sun varoja, vaikka sanotaan keskitytylle kryptopörssille, tai sun ei tarvitse luovuttaa tietoa hirveästi, ja sun ei periaatteessa, niin kuin, sä luotat siihen, mitä sopimus sanoo, ja sä tiedät, että sulla ei vastapuolen riski, niin minkä ihmeen takia esimerkiksi tällä hetkellä, jos me katsotaan viime vuotta 2018 keskityttyjä toimijoita ja hajautettuja toimijoita, niin meillä on kuitenkin sellainen tilanne, että esimerkiksi Local Bitcoins, joka on tämmöinen suomalainen toimija, vaihtavat fiattia kryptoihin ja kryptoista fiattia, niin viime vuoden volyymi oli noin 2,5 miljardia USD:tä. Ja sitten kun me verrataan tuohon niin kuin samanlaiseen hajautetun teknologian muodossa pyörivään Local Ethereumiin, niin tämä on kuitenkin vain 60 miljoonaa USD-vaihtovolyymiä, mikä on itse asiassa ihan hyvä hajautetuksi toimijaksi. Niin näissä on kuitenkin aika iso ero, ja sama juttu lainapuolella, että täällä on tämmöinen jenkkiläinen Celsius, jolla on 600 miljoonan lainavolyymi vuonna 2018, ja sitten meidän yhtiö, niin 25 miljoonaa USD-lainavolyymiä, mikä on huomattavasti pienempi, mikä esimerkiksi Celsiuksella on. Ja kaikki oikeastaan, tunnen kuitenkin kaikki nämä tyypit, ja kaikki pyörittää ihan samalla mentaliteetillä, tekee samanlaista markkinointia. Kaikilla on kuitenkin niin kuin sama usko tähän niin kuin kryptovaluuttoihin ja blockchain-teknologiaan. Mutta mitä tulee käyttäjiin, niin nämä keskityt toimijat toimii paljon paremmin. Ja ne saa paljon enemmän volyymiä, ne tekee paljon enemmän rahaa. Ja niin on paljon helpompi rakentaa teknologiaa kuin meidän. Eli tämä on se tavallaan niin kuin se isoin haaste, että me saadaan vähemmän käyttäjiä tällä hetkellä kuin esimerkiksi keskitytyt palvelun tarjoajat. Ja ollaan mietitty erilaisia syitä niin kuin ei pelkästään me, mutta ihan muut toimijat Ethereum-lohkoketjussa ja varmasti kaikki, jotka jollain tavalla on kuullut tai ymmärtää hajautetusta taloudesta, että mitkä vois olla nämä haasteet. Niin yksi mielenkiintoinen juttu on ollut se, että hajautetussa taloudessa, eli tässä DeFi-skenessä on paljon enemmän tällä hetkellä projekteja. Eli silloin kun me aloitettiin, niitä ei ollut kuin muutama, nyt niitä on satoja. Meillä on paljon enemmän kehittäjiä, paljon enemmän sovelluskehittäjiä, jopa Suomessa on paljon enemmän innostusta kehittää DeFi-teknologiaa. Ja sitten tietenkin meillä on enemmän työkaluja. Meillä on erikseen VC:itä Berliinissä, San Franissa, Lontoossa, jotka keskittyy pelkästään siihen, että ne voi rahoittaa näitä DeFi-startuppeja. Ja tietenkin me ollaan saatu todella paljon PR myös ulos niin kuin tässä niin kuin blockchain-kryptomaailmassa yleisesti ottaen. Ja myöskin on helpompi tapoja käyttää hajautettua taloutta, että se ei ole enää niin haastavaa kuin se oli aikaisemmin. Eli nyt älykkäiden sopimusten kanssa asioiminen on paljon helpompaa kuin se oli sanotaan vaikka 2017. Todella paljon asioita on muuttunut. Ja tietenkin mä en ole ihan vielä varma, että pystyykö mun vanhemmat käyttää hajautettua taloutta vielä. Et se on kuitenkin jonkin verran haastavaa se käyttäjäkokemus. Mutta siis pystyykö ilman mun apua? Mun avun kanssa tietenkin pystyy, mutta ilman. Ja sen takia niin kuin se yleensä niin kuin, käyttäjät menee niin kuin näihin keskityttyihin palveluihin. Jep. Ja me ollaan mietitty eri tapoja, että miten niin kuin hajautettua taloutta voisi saada valtavirtaan. Ja tietenkin eri kysymys on se, että pitäisikö se saada valtavirtaan ja että onko siinä mitään järkeä. Ja tietenkin niin kuin ykkösasiana on se, että se itse ekosysteemin kasvu lisää kaikkien toimijoiden kasvua. Eli se, että meillä on esimerkiksi Kyberi, missä sä voit vaihtaa helposti yhtä tokenia toiseen tokeniin, ja että sulla on MakerDAO, tämmöinen stablecoin, jota sä voit lainata esimerkiksi meidän palvelussa, niin ne kaikki tukee toisiaan. Ja mä veikkaan, että meidän viime vuodenkin kasvu on perustunut pitkälti siihen, että se on nyt vaan mahdollista tavallaan, että tässä meidän niin kuin yhteisössä on paljon enemmän käyttäjiä kuin tässä on ollut aikaisemmin, koska kaikki eivät ole kiinnostunut Atlantista, kaikki eivät ole kiinnostunut Kyberistä, mutta jos me pystytään jakamaan erilaisia käyttäjäkokemuksia ja
ja tukea toisten toimintaa, niin se lisää sen ekosysteemin kasvua. Eli tämmöinen, niin kuin, että mitä enemmän tämä decentralized finance tai tämä hajautettu talous menee niin kuin näihin finanssiapplikaatioihin, niin sen enemmän niin kuin kaikki nämä applikaatiot pystyy kasvaa tai protokollat. Ja tietenkin sitten tietoisuuden lisääminen. Että mä en välttämättä usko, että kaikki kryptovaluutan käyttäjät tai pörssien käyttäjät tai finanssialan palveluiden käyttäjät tietää, että mitä hyötyä hajautetusta taloudesta on. Et ymmärtääkö esimerkiksi tavallinen kryptokäyttäjä eron siinä, että sä hallinnoit omia varojas ja meillä on läpinäkyvät prosessit ja ei tarvitse antaa ihan kaikkea dataa, niin se on ehkä kysymys siitä, että miten sitä tietoisuutta voisi lisää, ja se olisi yksi tapa lisätä tätä hajautettua taloutta. Ja kolmas on ehkä semmoinen, mikä mun mielestä on erittäin mielenkiintoinen, ja ehkä tämän puheen kulmakivi on tämmöinen korjausluonteinen lähestymistapa, eli voidaan aina miettiä, että tarviiko sitä hajautettua taloutta kaikkiin finanssiapplikaatioihin, ja voisiko siinä olla jotain, mitä DeFi:lla voisi korjata? Ja sen ei tarvitse olla esimerkiksi Suomessa tai Euroopassa, voiko se olla Afrikassa? Onko joku finanssialan muoto, joka ei toimi Afrikassa tai Intiassa, Aasiassa, joka toimii meillä esimerkiksi hyvin, koska meillä on tavallaan hyvä luotettava yhteisö ja luotettavat palveluntarjoajat? Ja ehkä semmoisia juttuja, kun tulee lisää, niin sitä adoptioitakin tulee lisää. Ja tietenkin sitten on tämä saavutettavuus. Eli käytännössä, jos DeFi tämä on vaikea käyttää, niin sit me ei käytetä sitä. Eikö se ole vähän niin kuin näin? Et jos se käyttäjäkokemus on perseestä, niin silloin siinä ei ole minkäännäköistä niin kuin intoa kokeilla uusiksi. Ja tietenkin, kun pääsee tähän DeFi-maailmaan ja oppii käyttämään näitä applikaatioita, niin se on huomattavasti helpompaa. Mutta se ensimmäinen kynnys on tosi vaikea, ja jos se tavallaan kokemus on aina haasteellisempaa, niin se on tietenkin, ihmiset menee sinne, missä se on helpompaa, koska se on kuitenkin niin kuin myyntivaltti tällä hetkellä keskitytyille toimijoille. Ja sitten toinen jatkokysymys on se, että kuuluuko hajautettu talousvaltavirtaan, eli tarvitaanko DeFi kaikkialla? Ja tämä on erittäin mielenkiintoinen kysymys Suomessa, koska meillä on erittäin hyvä, periaatteessa hyvät finanssipalvelut. Meillä ei ole hirveästi ollut, esimerkiksi pankkeja ei ole hirveästi mennyt konkurssiin, varat on kuitenkin tallessa tiettyyn euromäärään, ja asiat on sen verran hyvin ja läntisessä taloudessa. Mutta hyvin herkästi unohdetaan esimerkiksi tapaukset niin kuin Lehman Brothers, ja unohdetaan, niin kuin, mitä on tapahtunut vaikka Kreikassa, Kyproksessa. Ja tällä hetkellä, kun me eletään semmoisessa taloudessa, missä kaikki raha tehdään velkarahana ja velkaa enemmän kuin ikinä milloinkaan, niin onko se enää oleellista vai onko se oleellisempaa kuin se ikinä, tai onko se nyt oleellisempaa kuin, onko se nyt kaikista oleellisinta, mitä meidän pitäisi miettiä? Ja yksi juttu on miettiä sitä koko tämänhetkistä DeFi-kuntaa. Et meillä on tällä hetkellä DeFi:ssa noin 10 000 käyttäjää, joka on aika pieni summa. Osa noista käyttäjistä on tietenkin niin sanottuja valaita, että heillä on todella paljon rahamassaa kryptovaluutoissa, että sieltä ne volyymitkin tulee. Mutta se käyttäjäkunta on hyvin pieni, ja 10 000 käyttäjää globaalisesti on pieni määrä. Mutta se kasvaa jatkuvasti. Ja sitten on hyvä miettiä, että olisiko niin, että DeFi:llä voidaan keskittyä tähän pieneen massaan, vai onko DeFi:n idea se, että me voitais saada DeFi:tä joka paikkaa, missä meillä on finanssipalveluita. Et tehdään niistä vastapuolin riskittömiä, lisätään läpinäkyvyyttä ja annetaan asiakkaan hallinnoida varoja. Niin. Ehkä tärkeä juttu on se ymmärtää, että DeFi:ssä on potentiaalia ja se on kasvussa tietenkin. Toinen kysymys on se, että mihin DeFi tarvitaan, ja on hyvä muistaa se, että keskityt palvelut ei tule poistumaan. Eli mä uskon siihen, että tämä DeFi, joka perustuu tämmöiseen trustless-ympäristöön, niin jossain vaiheessa
sä alat luottaa tavallaan vastapuolen toimijoihin, niin siihen väliin muodostuu tämä niin kuin trust, eli luottamus. Eli siinä vaiheessa DeFi voi olla tämmöinen niin kuin lähtökohta myöskin niin kuin tähän normaaliin keskitettyyn maailmaan, missä asiat yleensä toimii. Mutta tämä on ehkä semmoinen, mikä teidän pitää itse miettiä, että sopiiko DeFi sulle ja sun bisnesmalliin ja ylipäätään meidän yhteiskuntaan. Kiitos. Kiitos Tani. Istutko mun kanssa hetkeksi? Nyt mä oon ihan virtaa täys taas, ettei särki edes päätä. Hei, uusi, ihana, suomenkielinen termi. Vastapuoliriski ja vastapuoliriskin vähentäminen. Jippii. Sä sanoit, että se on yksi kulmakivistä. Ja silloin kun mä itse intouduin tästä huikeasta teknologiasta, sen mukana sitten nämä kryptot, älyrahat ja myöhemmin tekoälykin, niin se oli yksi niistä asioista, joka oli mun mielestä niin kuin erityisesti se juttu. Eli kun mietitään maailmalla tätä kanssakäymistä ja kaikkea sitä, niin mun mielestä on ihan järkyttävää, että tänä päivänä ei voi, tai mä itse koen, että ei voi niin kuin luottaa kehenkään. Sitten kun mietitään tätä yleistä suurempaa keskustelua tämän aihepiirin puitteissa ja toimijoidenkin parissa, niin jostakin syystä mä koen, että se jää niin kuin vähäisempään ja vähäisempään rooliin. Jopa siellä kryptopörssien kesken tai siellä, niin miksi se on niin? Sehän on hirveän tärkeä osa, ihan niin kuin sä sanoit myös. Mä veikkaan, että se perustuu jollain tavalla, niin kuin, siis mä itse tutkinut ja miettinyt tätä, lähinnä miettinyt niin vähän perustuu samaan ajatukseen siihen, että jos sä lainat kaverin rahaa ja myöskin oman henkilökunnan kohdalla, että mitkä on ne riskit, jos joku pörssi hakkeroidaan. Ja hyvin pitkälti, kun arvostukset menee alaspäin ja on vähemmän tämmöisiä hakkerointeja julkisuudessa, niin tuntuu siltä, että ei oikein, että se ei olekaan enää riski. Sanotaan vaikka Binance on hyvä palveluntarjoaja, että sitä ei vielä hakkeroitu. No sitten kävikin niin, että kuukausi sitten se hakkeroiti, eikö niin? Ja sitten taas me mietittiin, että okei, no nyt tämä tapahtui, että mikä on tilanne, ja sitten periaatteessa sitten mietitään taas, että olisiko nämä hajotetut palvelut sitten meille hyvä juttu. Mutta sekään ei estä se, että koska sä joudut itse pitämään niitä avaimia hallinnassa, niin se riski tavallaan menee siltä palveluntarjolta sulle, mikä on semmoinen juttu, mitä me ajetaan kanssa, että me halutaan luottaa niihin, mutta voidaanko me luottaa itsemme? Niin. Tämä on se toinen niinku haaste. Joo, ei kun ihan totta. Joo. Hauska sivujuoni tuohon on sen, että Binancein Head of Operations in Europe on mun hyvä ystävätär, niin voin kertoa, että siellä oli pikku hässäkä päällä, hän asuu Maltalla. Hei, mä unohdin kysyä, Aave, miksi Aave? Miksi ei kummitus tai mörkö, uusi trendisana? Mistä Aave? No, se on vähän silleen, kun meillä oli niinku tarkoituksena tehdä tämmöinen brändäys, että kuitenkin niinku me ollaan hyvin suomalainen yritys, että vaikka me ollaan tuolla maailmalla ja me ollaan kuitenkin niin kuin, me ollaan osa työntekijästä on suomalaisia ja meillä on tämmöistä suomalaista kulttuuria siellä ja arvostetaan ruisleipää toimistossa ja sitten vinkki. ja mietittiin joku semmoinen helppo nimi, jonka kaikki pystyisi jollain tavalla ympäri maailmaa tavallaan niin kuin lausu ääneen jotenkuten oikein. Niin Aave oli yksi niistä. Ja sitten toinen juttu on se, että kun siellä on kaksi A:ta, niin sä pääset aina hakemistoissa niin kuin todella korkealle. Okei. Okay. Että CS on aika paljon markkinoinnissa. Okei, joo, mä ajattelin, että siellä on joku muu AAVE. Hyvä. Käyttäjäkokemus, siitä sä puhuit myös. Ja se on semmoinen asia tietysti, mikä tämmöisessä kryptograni-lähestymisissä erityisesti on aina se kiinnostava ja innostava ja joskin haasteellinen, että niin kuin tämmöinen user interface, että jo lähtien siitä, että kun mä avaan jonkun sivuston tai haluan päästä johonkin käsiksi, niin mitä mä niin kuin kohtaan, kuinka siellä
informaatio, niin kuin, kuinka selkeää se on tai ei ole, mutta sitten tämmöisen uuden asian äärellä, mä muistan, kun mä sen mun ihan ihka ensimmäisen testiwalletin latasin, niin mulla oli ihan semmoinen jännityshiki, tiedätkö, näpit tahmeena ja tuleekohan nyt, mä en muista mikä se minimi oli, mun 50 euroa, niin nyt sitten kyseisessä kryptovaluutassa sinne tilille ja kaikki tämmöinen, niin se on mun mielestä semmoinen toinen asia, joka jostain syystä tuntuu taas jäävän semmoiseksi sivujuoneksi. Voihan se olla, että se johtuu siitä, että siellä on hyvin teknisesti osaavia, kykeneviä, on valtaosa toimijoista, mutta sitten me valtavirtamme, mummot ja mammat ja papatkin tietysti, niin miten sä niin kun näet sen, että missä kohtaa sen arvo ja sen tärkeys niin kuin oikeasti ymmärretään siinä, että se kynnys tehdään niin matalaksi, kun se suinkin on mahdollista tuosta näkökulmasta jo. Siis arvonlisäys on tavallaan niin kuin ihan varmaan, meilläkin on todella priorisoitu, eli se user experience on kaiken A ja O, että jos applikaatio tai protokolla ei voi käyttää, niin, niin se menetät paljon käyttäjiä. Mä veikkaan, että se on ihan, ei se ole pelkästään niin kuin DeFi:ssa, niin kuin hajotetussa taloudessa, mutta myöskin niin kuin Google miettii, Facebook miettii. No, Facebookilla on nyt vähän huono käyttäjäkokemus, mutta niillä on nyt Instagram, niin se ei ole niin kuin ongelma enää. Mutta se on kaikille tavallaan niin kuin tekissä haaste. Ja DeFi:ssa se on erittäin iso haaste, ja tällä hetkellä se on mennyt parempaa suuntaa. Eli meilläkin niin kuin kuitenkin se käyttäjäkokemus on erittäin hyvä meidän applikaatiossa, jos uskotaan siihen, mitä meidän käyttäjät sanoo. Mutta se johtuu myös siitäkin, että me ollaan yritetty tehdä kaikki asiat helpoksi, kuitenkaan niin kuin tuhoamatta sitä hajotettua palvelumuotoa asiakkaalle. Joo, kyllä. Ihan totta. Sitten vielä yksi kysymys, mitä tuossa kuunnellessa tuli mieleen, niin nythän tilanne on se, että niin sanotut kolmannet maat, Afrikassa esimerkiksi, niin siellähän tulevaisuushan näyttää siltä, että todennäköisesti tämä on heidän paras mahdollisuus tai ainakin paras kortti pelata nyt. Eli se tarve on se niin kuin driving force, se, joka vie eteenpäin ja ei pakota, mutta kyllä pakottaa sitten siirtymään tähän uuteen teknologiaan ja sen pariin. Sitten kun me mietitään, minkälainen määrä siellä on väkeä, niin sitähän sitten riittää, niin onko mahdollista, ja joidenkin mielestä onkin mahdollista, että tulevaisuudessa aika nopeasti, niin tämä tasapaino tai vaakakuppi heilahtaakin siihen suuntaan, että me löydetään itsemme täällä tänä päivänä hyvinvointivaltiossa niin kolmantena maana tai kolmansina maina, eli nämä nyt kehittyvät maat, niin ottaakin sen johtoaseman niin kuin tämän teknologian ja virtuaali- tai älyrahojen käyttämisen näkökulmasta, eli se valtavirtaistuminen on huomattavasti nopeampaa ja suurempaa siellä kuin meillä. Niin miten sä sen näet ja kauan siihen mahdollisesti menee, jos niin käy? Joo, mä veikkaan, että siis vastaus on joo. Siinä mielessä, että periaatteessa siellä on enemmän ihmisiä ja tavallaan niin kuin enemmän mahdollisuuksia myöskin tehdä asioita. Onhan täälläkin meillä, mutta tietenkin niin kuin Kiina on todella kova teknologiassa, niin kyllä mä uskonkin, että tavallaan Intiakin on aika kova ja Afrikka tulossa myöskin. Ja siinä on vaan niin kuin sitä massaa on niin paljon ja tavallaan kun on niin paljon ihmisiä, niin sieltä kehittyy jotain. Mutta tavallaan niin kuin adoptiossa, jos miettii tätä niin kuin hajautettua teknologiaa, niin mä uskon, että siellä esimerkiksi tämmöinen stablecoin on erittäin hieno juttu, koska se mahdollistaa sen, että sulla on dollariarvo sun kännykässä, ja tavallaan kännykkä on iso juttu, tai semmoinen niin kuin tämmöinen kanssakäymislaite Afrikassa, niin ilman, että sun tarvii luottaa sun paikalliseen valuuttaan, joka voi olla niin kuin aika huonossa kurssisuhteessa tai vaihtelee USD-kurssiin, ja se, että sä pystyt tehdä transaktioita muiden ihmisten kanssa tämmöisellä valuutalla, niin mun mielestä se on aika hyvä lähtökohta. Mutta tavallaan, että mitä käy meille täällä näin, niin
Niin, mä en tiedä. Mikko Alasaarilla on parempi ennustaja kuin minä tämmöisissä. Mutta mä uskon, että Suomessa pysytään kuitenkin aina perässä, että ei meidänkään ole tarkoitus olla maailmalla loppuaikaa. Että meidän kuitenkin on vaan jossain vaiheessa intressit tulla takaisin Suomeen ja sitten olla täällä ja työllistää mahdollisimman paljon ja jakaa sitä osaamista. Joo, niin se on. Ja itse asiassa tuota viestiä mä kuulen muualtakin, eli taas palaamme tähän päivän aloitukseen, kuka paikalla oli siitä, että se siniristilippu vaan vedetään salkoon joka kohdassa ja heilutetaan niin paljon kuin ehditään ja juostaan lujaa, me saadaan se juna kiinni ja päästään kyytiin ja niin monet tahot meitä odottaa sinne oikeasti meidän osaamisen ja tekemisen näkökulmasta, että kun vaan saadaan koko kuvio kuntoon, niin sitten paluumuuttajiakin on tiedossa. Se on kiva kuulla. Kyllä. Hei, onko teillä tullut mieleen jotakin kysyttävää Stanille? Okei, kiitos Tomas. Mä oon samaa mieltä, se oli hyvin tyhjentävä. Ja papukaijamerkki on kyllä tosi vahvasti nyt menossa sulle siltä osin, että sä olit hyvin suomentanut ja niin sanotusti yksinkertaistanut tätä sun viestiä. Mä näin ja kuulin ihan selkeästi, että sä työstit sitä välillä. Se oli pyyntö ja se toteutui hyvin. Stan, kiitos. Kiitos.